no niin, nyt me ruvettiin paistamaan täällä makkaraa ja meillä on täällä tällaiset makkarat meiningit täällä menossa, että tulista meininkiä makkaraa grillaillaan täällä nytten ja ilta menee mukavasti makkaran grillauksessa. Viina ei virtaa ja muuten virtaa on muuten ihan mukavasti. Tämmöstä makkaraa täällä tulee. Ai, maistuisi varmaan sullekin näihin herkullisiin hetkiin täältä tähän.